kesäviettoa sun on hyvin, edelleen hyvin korispainotteisesti, eli valmennuksia ja sitten omaa harjoittelua. Ei varsinaisesti, että edelleen saa treenata kovaa kesäsiä ja ihan keskittyy niinku itsensä kehittämiseen, että maaotteluita toki mikä on. No meillä on ollut legendaarinen Keravan keskustan kenttä, jota ei nyt enää olekaan. Ja siellä tuli pelattua paljon, aina oli yleensä vanhempia kundeja, ketä vastaan sai pelata. Ja se oli niinku tosi kehittävää siinä mielessä, että sai pelata niinku erilaisia vastustajia vastaan ja olla luova. Joo, edelleen kesäisin tulee pelautua, aina kun säät sallii, niin kyllä katukorissa on niinku lähellä sydäntä ja sinne mielellään menee pelaamaan. Saleissa viettää sitten ihan tarpeeksi aikaa kauden aikana. Ne on aika se makea tosiaan, että saa olla niinku ulkona. Sitten siinä on se, että siinä on tuuli, mikä vaikuttaa. Siinä on se niinku ympäristö, kenttää erilainen. Ja sitten siinä on oikeastaan se koko niinku fiilis on erilainen, kun pelataan ulkona. Ja sitten se ehkä iso juttu, mikä siinä auttaa, niin on se, että siellä on ihan niin sanotusti eri säännöt. Eli pelataan vaan ja saa olla luova ja hirveästi kuvioita. Ja se kehittää niinku luovaa pelaamista. No sahatoiminta on hyvin pitkälti kesällä se tiivin ajanjakso siinä. Meillä on paljon valmennuksia, joita tällä hetkellä nyt tehdään kesäkuussa. On lähijakso, missä treenataan isommilla porukoilla ja kaksi kertaa päivässä. Ja lisäksi meillä on sitten ollut myös koko kevään pitkin kevättä, niin on ollut yksilövalmennuksia ja kyllä tässä menee ihan päivittäin, on tapahtumia koko ajan. Joo, eli tätä sahan porukasta meillä on ollut nyt korisryhmiä tässä, jotka on treenannut kesän ja otetaan tästä korisporukasta sitten junioreihin joukkueen ja mennään pelaamaan sitten easy mukaan.